Tässä me Sasankan rupeamme töröttämään tahkolla näitä kirvihiemeitä, kun rupeamme venettä laittamaan, niin tämä kirveet, jotka on tästä terävät. Niin tässä tahkolla koittelemaan. Alusta pitää koitella, kun se terottaa. Eli pikkusen pyörytään katsomaan. Aha. No, pitää korkeammalla nostaa. Korkeammalla, niin. Oot näin. Että me koittelemme, kun se tapahtuu. Monta kertaa pitää koitella. No jo paremmin. Monta kertaa. Tässä ei kiirehtiä, tässä ei pidä kiirehtiä. Jos näin veijänkäri, että olisi tämä kivi olisi koko ajan veijessä, jotta tätä tulee pehmiä. Katsahama. No, hyvin tulo. Täällä on kirvehelle leikattu kaikki, kun ne näkyy. Se on ihan tykkää. Näin meidän tuotot terotettiin kirvehiä. Ukot, imiötkin sanotaan tahkolla. Joppa enemmän.